Tänään me leipastaan oikein suussa sulavat crème brûléet. Mitkä? Crème brûléet. Crème brûléet. Crème brûléet. Crème brûléet, mutta nehän on ihanan kermaisia. Ite oot. Mikä on? Tommonen. Mimmonen? Tommonen. Mimmonen? Tommonen kermanen. Okei, älä oo tommonen. Ai mimmonen. Tommonen. Ai mimmonen. Tommonen. No niin, mitäs me tehdään seuraavaksi? No nyt me töhötetään. Siis tohotetaan. Sä poltat sen sokerin siihen päälle. Eli töhötän. Töhötät. Töhötän. Ja kohta minä töhötän sinua, mutta en tällä laitteella. Mäkin voisin tulla vähän töhöttämään. Pikku Virtanen. Haloo, 2019. Hashtag me too. Ei todellakaan ole ok puhua kollegalle noin. Älä oo tommonen. Noniin. Tässä oli tämä viikkokatsaus. Anteeksi. Hyvää illan jatkoa.